that's all I need. All I want is for you to stay a little longer now, with arms around me like a border, like the air I breathe. I let you in, keep me warm underneath my skin, 'cause I'm giving in to your touch. I can never get enough. Diving deep into the ocean.
No niin. Ei oo mitään puhetta vielä ollu. Koska ei ole vielä ollut valmista itsellä tämä homma. Mutta nyt pitäisi olla puhekin. Ja pääsee aloittelemaan. Musiikki on kyllä pikkusen ehkä turhan kovalla. Pitää pikkusen vielä säätää. Noin. Tästä se pitäisi lähteä. Se on muutama tehtävä aluillaan. Kato päiviä, portmies. Nähtävästi Restreamissä ei ole mulle ilmoituksia chatista. Ainakaan pilpata, että sori jos sitten jää jossain vaiheessa chatti lukematta. Tänään olisi tarkoitus tehdä vähän missioneita, urakointia. Tossa nyt on urakointiin muutama harvest-missioni päällä. Et olisi semmonen pieni hetki ja sitten täällä on näitä muita vielä tulossa, mitä nyt katellaan. Tänään. Kunhan tossa nyt jos ehkä jossain vaiheessa saa kaverin mukaan tähän erään tietyn henkilön, niin vois kokeilla pikkusen haketta puita. Mulla on hirmu vähän aikaa käydä pelailemassa kenenkään kanssa. Tämäkin chillstreami on vähän niinkun... No mulla yleensä streamit tulo silloin, kun meikäläinen pystyy striimaamaan. Elikkä nytkin on porukat poissa. Niin tässä nyt on itellä vapaata aikaa tehdä ihan mitä vaan. Minä ajattelin nyt striimailla, kun eilen päästiin hyvään alkuun tässä mapissa. Mappi on Maypole Farm. Se löytyy PCSGstä tai googlailemalla. Linkki on tuolla descriptionissa alhaalla. Sitä kautta saa latailtua. Mapille en oo tehnyt mitään muutoksia. Tää on ihan puhas alkuperäinen mappi silleen. Mitenkä muuten nää äänilevelit kuulostaa? Heittääkö mulla pahasti äänet? No hyvä tietää, kiitos. Tosiaan käytössä taas ratti ja näppisen hiiri. Ja modeja on taas ihan keleesti. On realistisempaa painoa kaikille viljalle ja sitten on suunnanvaihto-modi, jolla saa vaihekepillä vaihtuu sit suuntaan, niin kuin Morialistikin oli 17. Tai Gearboxi, niin eteen taakse. Ja sitten on. On moottorijarrutusmodi, engine brake, mikä tuli vasta tässä ulos, joka antaa rullata ton traktorin huomattavasti helpommin. Olen
Olen käyttänyt jonkun verran. En mitään isoa ole tehnyt, ihan lähinnä vaan niinku maalannut sillä. Ja tässä mapissa. Ja tää mappi on oikeastaan ensimmäinen semmonen, missä meikäläinen on päässyt pelailemaan vähän enemmän. Muut on ollut lähinnä semmoista testailua vaan. Sen esimerkiksi omien modien. Mulla on modhubiin tulossa 2 talomodia. Sekä sitten joulukalenteriin LSFiniin tehtyn Valtraseriessin, mihin muuten justiinsa julkaisin päivityksen, jossa pitäisi toimia kaikki paljon paremmin. Niin se löytyy ihan modeista. Niin niitten testailuun käyttänyt lähinnä näitä mappeja. Mä otin tuosta Amerikan mapista otin taloja ja loin niistä yhden semmoisen 4 talon päkin, mikä hinnat vaihtelee 70 tonnista, oliko 170 tonnin. Plus sitten yksi 35 tonnin se trailer house, mikä on decorationissa placeableina. Jostain kohan mie tuonne pellon päähän pääsin, niin mä voisin näyttää tuolta kaupasta ne. Elikkä tämä talo sekä sitten trailer house. Ne on 2 eri pakettina. Ja en usko, että kukaan on vielä tehnyt mitään. Esimerkiksi siinä mettäperässä olisi sopivan näköinen talo, minkä periaatteessa voisi tehdä Suomi placeableiksi. Luultavammin ehkä tuossa yön vaihtuessa yöksi, niin striimi vaihtuu englanninkieliseen. Mä lähden ehkä yhden kaverin kanssa käymään eräällä MP-servulla pyörähtämässä. Niin yöllistä enkkustriimiä saattaa tulla sitten. Tuo on hyvä kysymys, Fortmies. Mä tiedän muutaman henkilön, joka on kyhäilemässä mappeja, niin kuin LSFinissäkin näkyy paljon kyhäilyjä, ja esimerkiksi muutamat ruottalaiset on kanssa tekemässä ruottalaista mappia. Sen saa nähdä, että onko ne joskus tulossa mihinkään. Ja luulen, että tammikuun loppupuolella ehkä helmikuun alakuun saattaisi ensimmäisiä alkaa näkymään skandinaavisia mappeja, jos hyvä lykky lykästää. Tammikuussa on kyllä tulossa paljon brittimappeja, ihan Modhubiinkin. Siitä minkäännäköistä havaintoa. En ole itse perehtynyt kyseiseen säiliöön. Pirkut tarvitsee saada jonkun kärräämään tätä tavaraa. Mm-hmm.
Joo, sen mä huomasin sen tukkirekkayhdistelmän. Se on muutamassa tuolla ollut tossa FSUK:ssa näkyvillä, mutta eikä sitä ole vielä julkaistu mihinkään. Se on vasta niinku tekeille. Missä se on? Pistäs linkkiä. No riippuu vähän tietysti, että missä Discordissa. Joo, se on aika kiva. Se on se linkki siinä alapuolella tätä striimiä. Pitäis olla. Muistaakseni PCSG saattaa olla sivusto, jonne pitää luoda käyttäjätili. Ihan vaan sen takia, että sitä ei kaikki maailman varesivupotit käy läpi raidamassa, että se ei leviä ihan joka paikkaan. Päälle noin ja sitten jatkuu. Jos melkein käydä vilkaisemasta. Kirjoittaa ylös ja käydä vilkaisen jossain vaiheessa, koska nyt ei ole hyvä hetki käydä vilkaisemassa. Nimittäin todella hyvältä se yhdistelmä. Yhtään enempää, jos mehtätöitä tekee.
jokos teillä on paljon räkätty tunteja FS19? Toista sataa varmaan. Nice. Jollain läppärillä luultavasti. Muuten varmaan hirveemmin pysty konetta liikuttamaan. Joo. Se on jo vähän raskaampi aina liikutella paikasta toiseen. Ellei siellä ole omaa konetta sitten näppäillä. Striimaaminenkaan ei nyt näytä ottavan ihan kauheasti FPS. Tässä 40 pintaan pyörinyt. Shut up, Mark! Get your ass in here and start chipping those. Yes. Eikö hyvää yötä polvopojulle, niin katsellaan jossain vaiheessa lisää. Katsellaan sitä Teponen kuorma-autoa. Yeah, I know. Mark, you want to join? Yeah, or you got something to do? Öitä, Volvo-poju. Okay.
I'll be harvesting some fields, then doing some missions. No rush. It's gonna be a long night again, so no worries. Tossa toi Dupontin markki. Niin se, sen kanssa vähän aloiteltiin tätä mappia pelailemaan. Ja sehän venähti sitten semmoiseksi 8 tunnin pelisessioksi yön läpi. Mistä nyt oli ajatus alun perin striimatakin jotain, mutta ei sitten tullut. Yeah, don't reach out and harvest. This actually looks kinda nice, even streamed. The quality isn't that bad. With my low-end system. Kato moro, valmet mies. Mitä säijälle kuuluu? Iltapuhteita viettämässä, kellokin alkaa lyödä 10 jo. Hahaha! Sitäpä sitä. Toisella screenillä striimata tai kännystä striimata vieressä tätä ja pelailla sitten omaa. Ei tule vielä ainakaan tuntiin tähän. Tuossa Markin kanssa aloiteltiin eilettäin tätä mappia pelailemaan. Ehkä saattaa joinata tähän jossain vaiheessa kaverit, mutta sitä ei vielä tiedä. Tai sit mä käyn jeesaa sitä sen farmilla yhdessä multiplayerissa. Sori tosta. Tää aloitettiin tää peli, niin 0 rahaa, 0 lainaa. Ja tällä hetkellä on 500 tonnia lainaa ja pikkusen välineitä ja oma maa, mitä tossa nyt otetaan. Tässä noita puita, mitä on kaadettu, näette sitten tossa, kun ajellaan ohi, niin se on pieni mehtäoperaatio, mistä ollaan peltoa raivaamassa. Olisi tarkoitus hevosia ruveta pikkusen kasvattamaan. En kuitenkaan ulkoiluta niitä, vaan mulla on modi, mikä tekee sen puolesta, eli apuri tekee hevosten kasvattamisen, treenaamisen. Mä oon ulkoistanut sen eteenpäin. Keskityn itse tähän konehommiin. Perkeleesti missioneita tehtiin tossa ja vieläkin jatkuu, että saadaan pääomaa kasvatettua. Et tässä vaiheessa tää alkaa olla puhasta tuloa kokonaan itselle. Koska ei oo hirveemmistä enää ostettavaa, mitä tarvitsisi. Lukuun ottamatta niinku hevosia. Mut ne on tuottoa nekin.
Valmet mies, mä hirmu vähän pääsen yhtään kenenkään servuille pelaamaan. Tääkin striimi nyt tuli semmoiseen hetkeen, kun porukka on poissa, lapset ja emäntä. Mulla tää striimali ja pelailu jääpi hirmu vähälle muutenkin, niin mä mielellään keskityn sitä omaan peliin. Sori vaan. Jonkun pitäisi modata tosta kärrystä. Kaksiakselinen versio. Tässäkin niin joululle sai vähän ylimääräistä. Olisi ajatus, jos saisi joskus vaihdettua ton näytöohjaimenkin tonne 60-6-gigaseksi. Saisi pikkusen rahaa keräiltyä ensin laskuiltaan. Tässä on nytten 960 GT 4 gigan muistilla 30-50 FPS pyörii aika nätisti, niin sais sen vaihdettua tonne 66 gigaseen malliin. Siis pikkusen lisää FPS:iä itelle, pikkusen nätimmin pyöris vielä. Tää nyt on tietysti kaikki täysillä grafiikoilla, mutta se on vaan tapa, jolla itse tykkää pelata. Pelin pitää näyttää kauniilta. Ainakin maksaa perkele uutena vielä 2,5 tuntia. Tämmöstä täällä. Siinä olisi peltoa ja pikkusen puita haketettavaksi. Pitäis tehdä loppuun tuokin. Tuhma eikä päivää. Tai no, iltaa. Kuis pyyhkii. Toivottavasti pehmeästi
kiva kuulla. Vielä jäi harmilliset joku 1500 litraa sinne puimurin tankkiin tavaraa. Jaa! Tuo on hyvä kysymys. Toisaalta tekis mieli lopetella sitä mäntyperän mappia. Ne viimeiset hetket siitäkin pois. Täytyy myöntää, että tää 19 on kyllä imassu aika hyvin itteen niin kun sisälleen. Sisälleen, että tuota, voi olla, että ei välttämättä ehkä tule 17 striimejä enää. Mutta se jää nähtäväksi. Sekin pitää se mäntyperän V2 mun viimeistellä loppuun. Loppuun, että tuota sen saisi sitten pelattavaksi kaikille muille, ketkä ei vielä 19 ole halunnut ostaa tai eivät ole pystyneet ostamaan, jotka pelaavat vielä 17. Siitä olisi kiva saada melkein 19 senkin versio, mutta se nyt ei ihan heti ole mahdollista. Hetkinen, meillä on 6.3:lla ois töitä. 6.3 on tuolla. Periaatteessa mä voisin jättää tämän viuden tänne. Kyllä tää 19 toimii ihan loistavasti, ainakin mulla. Ei oo mitään niinkun äksyämistä ollut tästä. Siinä mielessä tää on ihan hyvä pelattava peli, ja no se on kyllä totta, että 17 on vaan parempia modeja. Mut se nyt on aina. No joo, hyvä ja hyvä. Seasonsista en tiiä. Mä toivoisin, että tammikuun puolella. Tammikuun aikana. Siellä olisi pikkusen tähän lisää niin kuin kiinnostusta ja ulottuvuutta. No se. Itse on vähän niinku kasaillut tätä sieltä täältä. Et tuota, tuolla YouTubessa niin on mun kanavan tiedoissa muistaakseni täydet spekit mun koneesta. Sieltä voi käydä lunttaamassa, mitä pellialta löytyy. Onhan tähän jokunen satanen uponnut. Käytettynä nämä melkein kaikki on ostettu. Ei tää mikään niinku hyvä oo missään nimessä. Parempikin voisi olla. Ja just niinku tällä hetkellä 40 fps luokkaa on nämä, tai tällä hetkellä, niin tääkin voisi olla huomattavasti enemmän.
mielellään haluaa sen kiinteen 60 pysyvän koko ajan. Mikäs? Mitäs me piästään tuonne 63:lle? Mä vaan sanoa, että se on tuon 62:n vierestä, mistä just tulin. Stanaa. Puuvilla, hyvin. Tää on 40, tuolla on 63. Tässä. Niinpä tietenkin. Tästähän sinne pääsee. Tää viepi jostain 66 vierestä. Eikä. Totta kai se kiertää just sieltä, mistä äsken tulin tuolta. No, kiitoksia kun arvostat. Kiva kun tykkäät. Ei hirveesti oo aina mahdollisuuksia tähän striimaan, niin onpas hyvää piikkilankaa. Kyllä auttaa. Mielestäni siinä pitäisi olla kellotukset päällä. Voi kyllä olla, että on tuo profilointiohjelma hävinnyt myös. Sen jälkeen on sitten koskenut siihen, jolloin se ylikellotushommakin on poistunut käytöstä. Mulla ei mitään avointa. Mä varmaan striimaan ehkä jopa koko yön, jos hyvin käy. Ainakin nyt sanotaan tunti, pari ehkä. Ihan kyllästymiseen asti. Perkele. Tosta sinne pääsee. Ja kun porukat on poissa, niin tässä nyt sattuu ehkä olemaan pientä aikuisten juotavaa. Ja sitten jos Markkikin tulee jossain vaiheessa, niin se on hyvä juttu seuraa ja pelikaveria. Niin meillä meni eilenkin, niin mitähän me aloitettiin puolen yön aikaan vasta. Puolen yön aikaan tää mappi ja saatana me lopeteltiin vasta sitten 9 aikaa aamulla. Kyllä tätä tuli pikkusen ehkä tahkottua. Vähän ehkä turhan pitkäänkin. Tätähän saa kahtoa niin pitkään, kun itsellä vaan silmät kestää ja peli kiinnostaa. Tätähän tämä tiesi on nytten vielä pitkän aikaa. En tiiä. Mä yritin sitä houkutella jossain vaiheessa mukaan, mutta tuota, se ei silloin ainakaan halunnut tai pystynyt tekemään mitään. Kai sillä oli tavoite tai
ajatus joskus striimailla. Tietysti voi olla, että sekään ei nytten ole mestoilla. Ainakaan näy. Noin. Näyttötila kyllä loppuu vaan tässä striimaillessa kesken, kun pitäis kaikkea saada näytölle. Mutta no, jospa myö nyt pärjätään. Niin mäkin katsoin ja toisaalta odotinkin, että se olisi lähtenyt tai aloittanut striimailemaan. Ja vähän... No toisaalta ehkä mukava olisi, jos se tulisi tähän mukaan pieneksi hetkeksi. Löys oman tuplastriimin päälle tähän. Mikä jottei. Tällä hetkellä ei näytä missään olevan onlineissa, niin en tunnu saada kiinni. Se on kysellä. Kiinnostaako? Tästäkin menee joku. Eikö toi on se, mistä mä tulin? Sekin voi olla paljon mahdollista. Itsekin lähdin huomisen päivän aikaa anoppilaan. Emäntä on lasten kanssa siellä, niin lähden sinne sitten juhlistamaan uutta vuotta. Sen jälkeen ne striimit taas sitten lakkaa taas vähäksi aikaa, kun ja jos saa sitten aikaa striimata joskus. Ja mahdollisuutta. Siitähän se nyt on ehkä eniten kiinni siinä mahdollisuudesta. Koska emäntä nyt on vähän mitä on. Ei oikein arvosta aina tätä pelin viehätystä. Ja josko sitä nyt jotakin pientä aina silloin tällöin. Tässäkin voi mennä helposti aina kuukausiväliä, niin kuin nytkin. Et ei vaan ole mahdollisuutta, ei pysty, ei kykene. Niin. Sen on ainakin tietoinen, että sitten helmikuun loppupuolella viimeistään tulee taas pitempiä striimejä. Niin, emäntä on mitä on. Melkein pitäis Piru nostaa tota videon chatti-ikkunaa. Chattiboksia pikkusen ylemmäs. Spämmätkääs muutama rivi chattiin, katsotaan mitä sieltä tulee. Ei jäis tohon kartan päälle niin tuo chatti, varsinkaan nuo uudet viestit. Ihan kuule vapaasti. Tosta pikkusen. Noin. Teidän niin mapin alle nuo uusimmat viestit tossa striimissä. Niin. Mä en jo nukkumaan. Eikö sulla ollut tarkoitus käydä vai? Vaan enpähän minä kiellä. Kuka täällä kahtoo ja milloin tätä kahtoo. Pelaan fullscreenina. No eikä se nyt 5 minuutissa tulekaan. Mutta no, seuraille tätä ja pistä simmut kiinni kun haluttaa. Mä voin kokeilla laulaa sulle vaikka tuutulauluja tässä. Ja vitut. Mulla on tässä 27-tuumanen Full HD-näyttö, jolla mä pelailen edessä ja
toisella puolella oikealla on sitten tuo 24 tuommoinen 1920 x 1200 näyttö, jossa on sitten nuo streamsoftat ja muut. Onhan se hyvä, on niitä perkele paljon. On tässä 19 paljon hyvää, mitä ovat uusineet. Niin kun, no, koneet on huomattavasti realistisempia kuin 17. Ja nämä tekstuurit, no mulla on käytössä Forgotten Plants moditekstuurit LS Mod Companylta. Mä en varmaan sitä rupee säätämään tässä striimin aikana, että jonkun striimin lopussa voin kahtoa sen. Voihan se olla, että siitä tulisi joku modi, mikä vähentäisi niitä pois vähän. Tää olisi ihan hyvä, että tuliski. Niin itsellä on Forgotten Plantsin moditekstuurit tässä pelissä käytössä, jotka saa tän huomattavasti paremman näköiseksi verrattuna näihin orkkistekstuureihin. Ja no shadereita ei ole käytössä, mutta nämä muuten auttaa aika paljon. Tää ei näytä ihan näin hyvältä vakiona. No ei se ole lokkina. Kone ei vaan jaksa sen enempää pyörittää. Tuhma ikä muistuta mikä mappi. Mulla on mitään muistikuvaa enää siitä. Kone ei vaan jaksa tuon 340 yli nytten pyöriä. Et mulla on kaikki täydet grafiikat päällä, niin kuin high. Ja sit on nelikertainen anisotropiikkia anti-allaisin. Kummatkin. Onko se nyt texture sampling, se anisotropiikki nimellä tuolla? Ai niin sitä joo. Ihan hyvä. No ei, striimi ei itse asiassa hirveesti vie tehoja. Et se on siinä, sanotaan 10 fps taitaa mulla tiputtaa tää striimaaminen. Kun normaalisti pyörii siinä, sanotaan 40-60 plus välillä. Mutta nyt striimatessa niin poukkoilee tossa 30-50 väliä. Ai niin, se virhe siinä. Ei pidä enää pakkailla sitä. Niin ei rupee enää suurenemaan.
Vaan se olla, että se nyt duplikoi jotain tekstuuria sulle koko ajan, kun nää tallennat. Niin aina kansion luopuja lisää ja lisää ja lisää niin kuin alikansioita siihen. Et se ei niin kuin tajua nyt sitä polkua jostain i3D-tiedostosta. Oho, perkele, ja mä oon taas tän. Striima tässä, kun tuloo vaan seurattua tuota chattia ehkä tankin kokoa. Markki taitaa, se joko seurailee tätä striimiä jossain, tai sitten se on nyt tekemässä omia töitään. Silläkin kun on valitettavasti elämä, niin kuin meillä hyvin monella muullakin. Niin, no. Välillähän sitä itsekin toivoisi, että vittu ei olisi sitä elämää. Pystyisi tekemään näitä pitempiä striimejä. Tässä mapissa ei muuten oo mitään muita puita kuin näitä saatanan ikähelvetin pihlai vai tammiko nuo on. Paahteroita. Yks vittumaisimpia kaataan nuo puut. Oho. No ei kyllä tasan tarkkaan ollut tota ensimmäinen missioni mulla. Ihan varmasti. Muutama kyntötehtävä olisi. Tästä melkein saada nämä harvestit pois alta eka. Olisi tarkoitus käydä niin kuin kaikki mahdolliset pellot läpi tuolta tästä mapista siten, että sais nämä harvestoitu tilaan ja sen jälkeen sais niinku yhtenäisen mapin, eikä tämmöstä, että toisilla on just kylvetty ja toisilla on justiinsa leikattu tai vasta kasvamassa, niinku täällä 3745. Tuolla olisi nuo perunapellot. Kaikki olisi niinku tulossa tehtäville nähtävästi. Ajatus oli joskus tehdä. 17 oli jo ajatus tehdä joku kartta niinku oikeasta paikasta, mutta kuitenkin tekastulla nimillä Suomesta. Ihan vaan sen takia, että paikan itse omistaja ei ole niin tyytyväinen siitä julkisuudesta. Itse asiassa tää on ihan normimapin kokoinen. Ootas mä näytän. Tämä mappi, mikä tässä näkyy kokonaisuudessaan, on perusmapin kokoinen. Mutta se, mitä sulla on pelialueena, niin on vaan nämä numeroidut pellot täällä. Ja
tämä on niin kuin kilometri kertaa kilometrimappi. Että nämä pellot on hirmu pieniä. Esimerkiksi tuo 2.5 taitaa olla joku vajaa 2 hehtaarin pelto. 40 oli 1.6 vai 1.8 hehtaaria. Et pellon koko on hirmu pieni. Se vaan näyttää siltä, että tää olisi iso mappi, koska tässä on perkeleesti pikkupeltoja ympäröimässä tätä ihan vaan sen takia, että saadaan realistisuutta tähän mappiin. Niin se on ihan saatana hyvä. Näyttää todella hyvältä tämä mappi. Joku noheva, jos jaksas, niin tekis siirtäs noita pelialueen reunoja ja tekis tähän lisää peltoja. Niin tästä sais vielä niinku 1.5 kilometriä kertaa 1.5 kilometriä alueen tehtyä. Se on tehty ihan sillä, että se vaan näyttäisi isommalta, se antaisi semmosen tunnelman tähän mappiin, että tässä on niinku ympärilläkin muuta tapahtumaa. Ainut vaan kun tää itse kartan tekijä on pistänyt kaikki puut samalle rotaatiolle, kaikki puut on samaan suuntaan, se näyttää vähän perseeltä. Eikä niissä ole mitään kokoeroja tai pyörityseroja. Niin kaikki puut on ihan samanlaisia. Niin, kyllä. Kaikki puut on ihan samaan suuntaan ja ihan samanlaisia, niin se vie vähän tästä iloa. Pikkusen jos olisi muutettu niitä, niin tää saisi vielä enemmän niinku realistisuutta ja peliintoa. Markin kanssa jos päästään jossain vaiheessa pelailemaan, jos sillä ei ole sillä omalla servulla niin paljon tekemistä, tai myö käymään se striimailemassa läpi eri striimissä pikaisesti, niin tuossa saattaisi olla isompikin perunaharvesti tulossa. Kävin tuossa tietysti mielessä, että jaa. Mietin, että jos ois... En oo ostanut raketteja, enkä välttämättä edes ostaa. Ei oo tällä hetkellä niille tarvetta. Vähän kahtoja ja keskustella Markin kanssa, mitä se olisi mieltä, jos meillä tulo se isompi perunaharvesti. Niin kun kontraktina. Jos me otettais tähän yksi teistä katsojista mukaan kärräämään sitä tavaraa. Tää nyt kahtoo. Mitenkä. Kävi vähän semmonen mielessä. Randomina vei, että sieltä joku osallistuja mukaan ja... No, sepä se. Katellaan mitä... Tuo en kyllä lupaa, en mitään lupaa, että otetaan ketään, mutta ajatuksena kävi. Se voi olla, että se venyy tonne pitkälle yöhön, jopa puolen yön jälkeen. Niin. Sillä se on vähän Suomi-ajoiltaan pikkusen perseestä, koska mä nyt elän vähän niin kuin sanotaan Kanadan ajassa. Heräsin tossa justiinsa niin kuin 4:00 aikaan. Muuten koira käyttää ulkona kanssa. Katoin just kelloa.
englannin bulldogki. Semmonen 5 vuotta vanha narttu. Nukkuu päivät pitkät tuossa pedillä ja käypi syömässä 2 kertaa päivässä, kun annetaan ruokaa. 3 kertaa päivässä ulkona. Siinäpä sen on. Mieleltäni kyllä, Volvo-poju, mieleltäni kyllä. Tai ainakin tällä hetkellä nukkumarytmiltäni, niin jos ei mitään muuta. Tosiaan, niin jos tykkää hyvistä niin sanotusti roolipelityylisistä Farming Simulator-videoista, niin ehdottomasti Mark Dupontin kanava kannattaa käydä kahtamassa. Se on englanninkielinen kanava, joka tuottaa Hetrakillä pelattua Farming Simulator-sisältöä. Tällä hetkellä pelistä tästä 19 pelistä. Ja sillä oli 17:ssa todella hyvä sarja, mikä sillä pyöri pitkään. Joka kannattaa käydä jopa kahtamassa vaikka jälkikäteen. Ei mitään niin kuin ison... Ei mikään iso kiho, mutta todella niin kuin hyviä videoita. Mä heitän teille vähän linkkiä tonne. Oho. Tiedetään, mistäs mä saan jaettua ton tosta ja... Se oli PCSG:n sivustolla olevat joululamput, jotka särkyivät, kun niihin hiiri meni päälle. Käykää tosta vilkaisemassa jossain vaiheessa Mark Dupontin kanavaa, jos sieltä löytyisi kiinnostavaa sisältöä teille. Itse ainakin tykkäsin ja sillä lähinnä sen takia tosta Hightechistäkin tuli modi LS-finiin, mitä mä sitten rupesin ruukaamaan. Markki on sinä silleen hyvä ystävä. Paljon jutellaan ja vaihdetaan ajatuksia pelistä ja modeista. Ja tilatkaa ihmeessä, jos kiinnostaa, niin sieltä tulee luultavasti uutta mappia sitten peliin. Kohan se Markki aloittaa sitä. Kyllä, tää on se kanadalainen kaveri englanniksi. Englanniksi puhuu. Englanniksi tekee sisältöä. Kanadassa toimii. Onko se nyt jonain lautta kuskina? Joki jolla kuskina. Hyvin lupsakka kaveri. Erittäin mukava persona.
Joo, mä tiiän. Siihen jäi. Jääköön. Kytkimet rasittuu, jos kääntää vilkut pois päältä. Kuuskympillä mä saisin perkele piettyä tän melkein 60 koko ajan nää FPS:t. Melko varma siitä. Voi kuule. Tonninen fiude lähtee, kun avaimesta herähtää vaan käyntiin, kun palamu alta. En oo seurannut koko jantteria ollenkaan. Paljon havaintoa kakkuka. Herra on. Täytyy myöntää. Ei millään pahalla aatuskaan kohtaan. Muutama ihan hyvän videon on kahtonut. Kyllä on. Mittaristot näyttää mittaristoista. Paitsi nyt pitää niin sanotusti pitää päteä ihan huolella, mutta vittu toi Valtrojen kopit, ei saatana. Olisivat nyt saaneet ne kuitenkin tehtyä ihan kunnolla, koska Valtrot on modeloitu ihan vitusta. T-sarjassa lukee kopi ulkopuolella aktive. T-sarjassa on aktiven hydraalilohkovivut kopin oikealla seinämällä. Mutta Valtra on, tai T-sarja on varustettu Smart Touch-näytöllä, joka kuuluu vain Versu- ja Direct-malleihin, joka tarkoittaa, että siinä on sähkölohkot, eikä näitä saatanan mekaanisia vituja. Et jos nyt yhtään osaisin käyttää niin kuin jotain kunnolla blenderia tai muuta, niin mä hakkeroisin ne saatanan vivut ja teksturoisin sen kunnolla, mutta kun en osaa. Tekisin sitä oikein. Mä nyt sentään siinä omassa Valmet-seriessäni, tai Valtra-seriessä, muutin sen kopin nimen direktiin ja katoin ne hinnat kohdalleen versumallia myöten. Joo. No vanteissa mä koitin nekin aakkosiin vaihtaa, mutta ne piti vähän niinku soveltaa noista muista vanteista. Mä käänsin ne vähän niinku ylös alasiin ja siirsin niitä aika paljon offsettinä renkaiden sisällä, että ne näyttäis suurin piirtein oikeelta. Kato jontikkalotte päivää. Niin tosiaan A-sarjaan mä vaihoin ne ja koitin saada niistä nyt edes näyttämään siltä. Mutta esimerkiksi N-ään, T-hän ja S-ään ei saa niitä oikeita vanteita, koska niitä ei pelissä ole, että ne pitäisi modeloida itse. Ja siihen mulla ei ole niin kuin aikaa tahi sitten osaamista tehdä sitä. Et muutenhan mä tekisin uuden vannepaketin, varsinkin ne sisävanteet, niin noihin ATN ja S-ään. Volvo-poi, miten tarkoitat outo? Onhan se totta kai, pienihän se on se aakkosen hytti. Mut se nyt on vaan sen takia, koska se on vittu A-sarja. Ei se oo sen isompi. Tarkoitatko nää siinä meikäläisen modissa vai sitten pelin omassa? Koska
mä just julkaisin päivityksen siihen omaan modiini, joka korjaa näitä kameraongelmia. Esimerkiksi A-sarjassa oli patchissa 1.1.3, niin kamera oli hirmu alhaalla. Ja ne päivitti sen kameran tuossa 1.2.0.1 patchissa. Niin päivittivät sen kameran paikan sekä N-ään että T-hen että A-sarjaan. Niin mä jouduin tekemään ne modelit tässä aamulla uudestaan, kun Volvo 21 tai Viliho ilmoitti siitä mulle. Volvo-poju kannattaa ainakin päivittää peli. Se vaikuttaa niihin kamerakulumiin aika paljon myös. Et uusin päivitys, niin ne kamerakuvakulmat on aika paljon paremmat. Nyt mikä on tässä uusimmassa 1.2.0.1 patchissa, niin siinä ne kamerat on korjattu aika kohalleen. Ja A-sarjassakin se kamera on huomattavasti ylempänä. Sitä oikeasti näkeekin jotain. Mä hirveesti muita kyllä pelaa. Ei mulla oo aikaa pelata muita. Tuhma ikään. FS on se, mitä mä oikeastaan silleen pääpainotteisena pelaan. Se, että jos mulla on kerrallaan tunti 45 minuuttia aikaa istahtaa koneella per päivä, ja niitäkin päiviä on ehkä 3-4 päivää viikossa, niin mä koitan käyttää sen yhteen, niin kuin keskittyä yhteen peliin, koska muuten se on niin rikkinäistä se ajatusmaailma niissä kaikissa muissa peleissä, että siitä ei tule vittuakaan. Joo, teepä se. Rengasvaihtoehtoja pikkusen karsin pois. Esimerkiksi noita leveimpiä leveitä tai niinku leveimpiä pareja karsin muutaman valinnan pois ihan sille, kun ehkä ei niitä nyt tarvitse kaikkia olla. No on, kyllä. Ja striimi on jo tunti 20 ollut päällä. Mut toisaalta tää ei oo vielä edes aluillaankaan sinänsä tää striimi. Tässähän on vielä pitkään tekemistä. Tuossa on kolme peltoa, mitkä on soijapapuilla kasvamassa, mitkä on kontraktilla harvestoitavissa tai urakointiharvestoitavissa. Vittu, korjuu urakointina tulossa. Mukava, että porukka jaksaa sentään kahtoa tämän tunninkin tätä meikäläisen räpellystä. Satana tylsää yksitoikkoista puintia vaan koko ajan. Ha ha.
Tuttu ongelma tuhma ikä. YouTube nyt sitten ei kuitenkaan vie ihan niin paljon kuin esimerkiksi Twitch vie. Twitch vie ihan saatanasti puhelimen akkua verrattuna tubeen. Vielä pikkunen nysä tosta mukaan ja sitten tämä pelto on valmis. Lähtee tyhjentämään nuo. Tyhjentämään kusirakko ja lähtee tyhjentämään tuo peräkärry. Paitsi että kärry tuloa täyteen, niin kun mä kerkiin tyhjentää kaikkia tästä uimurista näin. No se on kyllä vähän harmi. Tossa muuten jos joku haluaa, että nää pelin tuota omat koneet rullaa paremmin, niin ladatkaa semmonen kuin Engine Break modi. Tuossa voi demonstroida. Nyt on tallatiskissä ja nyt nostan jalan pois kaasulta. Nää koneet rullaa ihan vitun paljon paremmin. Vitun paljon paremmin sillä modilla. Mitä te siellä kinastelette? Voin näyttää koneet tässä savessa. Nyt me kadotin sen, mistä me tulin tänne pellolle. Varmaan tuolla. Mulla ei tässä nyt ihan kauheasti ole. Se on tuo tonninen viude. Siinä on joku 100 kaakkia, kun siinä on. Sitten on tää TX32 puimuri. Tällä peruspöydällä, onko tää nyt nelimetrinen? Niin, nelimetrinen pöytä. Sitten on toi Strautmanin 802 kärri, yksakselinen. Siinä nyt on täydet korotukset ihan vaan sen takia, että sillä oli tarkoitus kärrätä noita puuhaketta. Ja. Sitten joku. Mä näytän kohta ne tosta kaupan ruudulta. Lykkään tämän tähän. Tässä olla sisällä joku indikaattori noille vilikuille, missä sais sen näkymään. Sitten on Valtran 84. 85 kaakkia. Fiatin DT tonninen 100 kaakkia. Union Aura tommonen 5-siipinen 2-metrinen. Ihan kyntää. Ja sitten on MVU-8. Tää on tuota limelle ja kuivalle lannoitteelle tämä kärri. Onkohan tässä muistaakseni 12 metrin levitysleveys, eikä 20. Sitten on Saha Valtran on FZ30 kuormaa ja peruskauha ja pikkunen takapaino. Pieni konehalli, tuommoinen Quanset konehalli, missä on työkalut ja koneen kustomointipaikka. Ja pieni konekatos. Toi Fiude on 1X00-sarjaa. Se on, onkohan se Fiat alaviiva 1X00. Tässä on aakko, niin siinä oli etupainot oli ennen etukuormaa ja vannepainot on kanssa paikallaan. No ei muistaakseni 400 kiloa enempää kyllä painanutkaan. Ja
tämä kamera on tällä hetkellä tällä korkeudella. Oh. Welcome and thank you for subscribing, Henry. Kamera on nostettu tälle korkeudelle, mikä on nyt niinku normaali pelissäkin. Huomattavasti paremmin näkee läpi. I apologize, Henry, for the Finnish language in here, but this is kinda Finnish stream at this moment. Maybe we get some English stream later tonight. No, otas mä käyn vilkaisemassa, jos mä löydän pikaseen sen. Pia1x00dd. Tossahan toi vaikka on. Nolla-versio. Jos tuo miten helppo ladata tosta. Se tulee ihan suoralla linkillä. Tossa on sivusto, josta sen saa suoralla linkillä ladattua. Siinä on tonninen... Siinä on itse asiassa kaksi raktoria, mitkä on. On tää oranssikoppinen sekä valkokoppinen DT. Ja näissä on valintoina tonninen, tonni superi, tonni 300 ja tonni 300 superi. 100, 120, 130 ja 150 heppaa. Pyörävalinnat taitaa olla samat kuin vakionakin. Ja etupainona 3, 5 ja 700 kilon puntit. Auttaa aika nätisti täällä pikkukoneella tehessä. Noi. Mutta nyt pieni tauko. Meikäläinen pitää tyhjentää rakkoa ja käyn tosta juotavaa lisää. Palamme ihan hetken kuluttua.
falling down from the sky and from the ground. I burn burn just like below, and I don't know where I should go. Falling down from the sky and from the ground, up and above just like below, and I don't know where I should go. Dun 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 dun. Kato päivää, jage, ja no niin. Tere tulemas takaisin, voimelemisrinki. Ja ruvetaas jatkamaan. Puhelinkin perkele, akku loppu. PIN-koodia muista edes perkele. Valvopalu, kiitos, mä taisin saada sen. Joo, kiitos sain. Mä poimin sen nimittäin tosta sun edellisestä jo poistetusta viestistä. Kiitoksia. Pitää varmaan seuraavaan peliin ottaa se mukaan. Tiedän milloin sitä kerkiä käyttää. Mutta kiitoksia tästä. Erittäin hyvä. Oliko se tossa paketissa kärri mukana vai oliko tossa vaan se auto itsessään? Joo. Tää käydä ehtimässä se auto sitten joskus. Mutta jatketaan me tässä pelin parissa. Katsotaan mitä sitten saamme aikaiseksi. Satana hakku perkele. Tällä on täys kuorma. Akkukaan ei ollut päässyt loppumaan, lähti kun palamo alta perkele käynti. Jos nää viittit ja kehtaat, niin se olisi kyllä todella hyvä se kärrynkin linkki. Ei mitään kiirettä. Mukavampi asento tähän tuolille ja ei kun kärräilemään.
ainut pieni miinus tässä sekä pelin vakio että tässä modifiatissa on, että tää kuulostaa joltain saatana kolmepyttyseltä. Kun tässä nyt on kuitenkin, olikohan joku 5 litran suora kutonen. Tää kuulostaa ihan joltain kolmipyttyseltä rouskulta. Pitäis pikkasen ääniä vaihtua tähänkin. Portmiesöitä. Kiitos kun jaksoit olla senkin aikaa mukana. Saatiin hepoille jätettyä pikkusen kauraakin. Mulla on puimurissa varmaan... Olikohan mulla puimurissa enää yhtään? Toivottavasti mulla oli puimurissa vähän sen. 77 litraa. Tosiaan näistä urakkahommista niin ei kaikkea tarvitse pistää tohon siiloon, et siitä... Kiitos. Et voi chippiä suoraan lähettää tolle, sit sun pitää upata se jonnekin, jos sä haluat sen jakaa. Tai sitten ehtiä se oikea linkki, mutta mä voin tolla kokeilla ehtiä netistä, jos se olisi jonnekin vuotanut. Tarkoitus olisi hepoilla saada pikkasen rahaa, että saadaan sitten ehkä jopa flipattua muutama pelto. Elikkä ostaa joku alue, harvestoida siitä se pellolta kaikki kasvanut tavara ja sitten myydä se. No, pitää ehtiä sinne Discordiin itteni sisälle. Kiitoksia kumminkin. Plus, että tämmöisessä raktorissa ei pitäisi olla paineilmajärjestelmää. Ainut huono puoli, mikä joka saa tänä vanhassa raktorissa on. Joo, pitää käydä ehtimässä. Sitten pitäisi suunnata seuraavalle pellolle.
luultavammin tällä hetkellä näyttäisi olevan 7. Ehkä seuraava. Nyt ei jäänyt majakkakaan päälle. Puimurista saa kipattua nekin tuohon samaan kasaan maahan. 600 litraa. Hevosten aitaukseen ei pysty mitään pistämään ilman, että siellä olisi hevosia. Sen takia joutuu tekemään näin, että pitää puottaa ne tuohon laitumen eteen. Huonostetaan vielä pikkasen. Esimerkiksi näin. Mä voin tyhjentää ne puimurista suoraan tähän ruoka-astioiden eteen. Niin ei tarvi he... Ei tarvi he kärrin kautta välttämättä käyttää niitä. Mulla ei oo mitään siiloja tai muita, minkä mä saisin mitään laitettua. Niin sillä joutuu tekemään vähän näin. Kaikki aikanaan. Ton kontraktin saa kerättyä. Sitten olisi tuossa 477 ja 37 soijapavuilla. Elikkä 37 olisi tuolla. 7 olisi tuolla. 47 olisi tuolla. 47:lle. Helvetti, mitäs tonne pääsee? No sitähän mä tässä just yritän ehtiä, että miten sinne pääsee sinne 47:lle. Pitääkö tosta ajan 46:n läpi? Eikö tuolta? Tuolta takaa näyttäisi menevän mahdollisuus sinne. Eikä 51:n. Täytyy vittu, sehän oli viisasta. No joo. Todellakin. Kun tää on vähän semmonen mappi, mistä pitää ensin ehtiä, että mistä minnekin pääsee, että voi mennä sinne, minne haluaa. Kyllä se voisi tätä kautta olla. Koska kaikki nuo 477 ja 37, niin ne saa tän multimission modin kanssa niin puitua yhteen kärriin, koska ne on kaikki soijapapuja. Niin kaikki saa puitua yhteen kärriin, ja sit kun ne käy kippaamassa tonne yhteen ainoaseen sellpointtiin, koska tässä muita ei oo, niin ei oo vaaraa, että ne menis vituiksi, tulis vahingossa myytyä toisen. Niin se laskee tuota kaikkien nuitten... Niistä täällä olikin ois puuvillaa täällä. Niin tosiaan, niin se sitten laskee kaikki nuo tehdyt työt niin vähän niinku yhteen summaan.
Tää ois kyllä Suomi-mappi ois semmonen kova sana, mikä tässä olisi hyvä. Siitä se lähtee. Neliseskä ei oo kun pikkuinen rykäsy. Sit siihen seiska perään ja sit siirrytään tonne 3-7:lle. No on tossa muutama kaveri on tekemässä näitä Suomi-mappeja, niin niitä odotellessa. Jos pääsis ehkä jopa beta testaamaan. Mulla on muuten sen verran alkanut puimuri kärsimään kulumaan, että harvesti vauhti on tippunut. No niin, harvesti vauhti on tippunut 11:8. Mutta se ei haittaa kyllä yhtään tässä tilanteessa. Tuo kuluminen on niin hyvä ominaisuus tässä, niin se ei kyllä haittaa yhtään. Enkä korjaa. Mä vaan tykkään, että se on ränsystyneempi, kuluneempi kone. Näkee, että sitä on käytetty, sillä on tehty töitä. Eikä tuo 3 kilometrin harvesti vaati vielä tunnu missään. Se nyt taitaa johtua enemmän kuskista kuin itse siitä Valtrasta. Hehe. Se taas kaikki haituvat mukaan. Harmillisesti. Tänne joo. Mennään. Kellokin on jo 11:30. Mutta te vaan jaksatte katsoa. Kiitoksia siitä. No. Jokaisella on omat mielipiteensä ja jokainen saa niitä ilmaista. Kaikki ennen 90-lukua tehdyt laitteet, tai 90-luvun alussakin tehdyt laitteet, yleensä tahtoo olla parempia kuin nämä 2000-luvun tekniikkavillitykset. Sen takia itellä on sydän lepää just niin kuin Valmetin 905:ssa ja tässä 8-tonnisarjassa, varsinkin niin kuin megasarjassa, ei niinkään high-techissä kuin megasarjassa. Niillä on tullut nuoruudessa paljon ajeltua, niin ne on niin likellä sydäntä, että niistä on niin hyviä muistoja mielessä. Ei sitä vitu ureaa tarvihe. Ja kun vähän läppärillä tiku, niin ei saatana tarvii ureaa.
Niin on eräässä jontikassakin tehty, jonka tiedän. Perkele, kun jätti keskelle peltokulma urean loputtua, niin yritäpä siinä sitten kyntää vittu peltoa, kun ei saatana ole ureakaappaa vittu missään. No, lähin oli jossain 10 kilometrin päässä, niin jes. No, välillä se tuntuu aina siltä. On täällä katsojia ja muita, mutta kaikki ei ole niin aktiivisia, eikä tarvii välttämättä ollakaan. Se on mukava, että jonkun kanssa edes voi hepettää. Jauhaa paskaa ja heittää banaaninkuoria. Välillä mäkin oon aina se ainut kommentoinut se jossain jenkkivideoissa tai muissa FS-streameissä, kun seuraalle muita tekijöitä. Ei se vittu haittaa. Sekin vielä. Herkele, kun pitäisi yrittää puhelinta käyttää ja koittaa harvestoida samalla tässä. Ei ihan onnistu. Vähän niinku kaikkea sitten hajana siitä. Vähemmän niinku iloista asiaa. Mutta onneksi on takuu vielä voimassa tommosissakin. Sehän se on tietysti, että huolto pelaa, niin kaikkein parasta. Mulle ei kyllä sano vuoden sisällä niinku ajetut tunnit yhtään mitään, että onko se paljon vai vähän. 700 tuntia. Uskoisin, että se on aika vähän. Tuntuis ainakin siltä. Okei. Mä oon tuolla sitten käyttöön ollut. Töitä nähnyt. Sitä vartenhan ne työkoneet on, että niillä tehdään töitä. Eikä pidetä jossain saatana hallissa. Kiilloteta, puunata ja vahata. Katellaan vaan. Onpas hieno. Töihin ne on tarkoitettu. Töitä niillä tehdään.
Oho. No kyllä pitäis mitään semmoista asetusta olla itellä päällä. Käsin YouTube sanoo vaan, että perkele nyt hei pikkusen toppia siihen hommaan. Niin on tietysti moderaattorina esimerkiksi pystyis sitten kommentoimaan enemmän ja kovemmin, nopeammin. Tuo perusviiveri niin ei tunnu olevan yleensä. Joo. Näinhän se on. Tuonkin areamiitterin, kun sais joku modais toimivaksi. Hehtaaria. Kumpiinko tuo nyt on? Itse asiassa voisin kyllä tehdäkin. Mulla nyt ketään muutakaan valvojaa koskaan tässä ollut, niin oletpahan ensimmäinen. Ole hyvä. Saa spämmätä. Mulla on kuitenkin oikeudet ottaa pois, jos siltä tuntuu. Mulla on monesti ollut sama juttu itsellä kanssa. Sit kun vielä suomalaiseen tapaan tulee kirjoitettua just niinku sana per lähetys, niin ei sitten YouTube yleensä tykkää siitä. Haha. Kyllä ollut. Melkein joka streamissä nää kyllä oot aina ollut mukana. Sehän se on pääasia, kunhan jotain. Vaikka paskan jauhantaa. No jos ei jaksa jauhaa, niin sitten vaan hieroo. Oikein pitäis kyllä muuttaa tuota musiikkivalintaa pikkasen. No ei oo. Sit tulee vaan liikaa seurattua aina chattiä. Mä näin vittu ihan mehtää. Se oli täynnä. Puhelimesta pitää seurata vielä yksi asia. Hetki pieni. Tuosta noin. Tuosta noin.
jouluvaloille. Tosta noin. Yes, sitten haetaan viudetti. Aa, se PCSG:ssä oli niitä. Ne oli joku ihme skriptisivuilla. Ne vaan hajos, sano Rix Raxbox. Se nyt oli vaan semmonen. Siellä olisi maissia pelto. Tässä on melkein joku rehunteko. Homma olisi kiva tehdä. Ehkä joskus. Se on olla, että ehkä jotain kärrypoikaa tarvitsisi, mutta on pitää havaintoa, mikä se markkina-ajatus nyt oli tässä jatkosta. Joo. Silloin pitää lähteä, kun siltä tuntuu. Jälkeen alkaa tulla tuota Markin kanssa juttua, niin varmaan ehkä käyn Enkustriimin vetämässä jossain tuolla toisella serverillä. Tehdään Markin tilalle pientä lehmienhoitoa ja sitten katsellaan, jos tullaan tänne takaisin. Saadaan tuo pelto kontikseen. Tiedän tunteen. Joskus ei jaksaisi tai kehtaisi heittää striimiä kesken, mutta
striimi vaan tuntuu jatkuvan ja jatkuvan ja jatkuvan, niin on paljon muita mahdollisuuksia. Tääkin nyt varmaan striimaa nyt sen, ainakin sen aikaa, mitä itse pelaan tässä. Ja sitä varmaan tulee tehtyä tonne reilusti aamuun asti. Mutta nämähän kaikki ovat katsottavissa jälkikäteen tubesta. Vaikka 1,5-kertaisella speedillä, jos niin se haluaa. No, sit pitää vaan kääntää volyymia musiikista kovemmalle ja jammailla sitä. Ei voi mitään. Mutta hei, aina ei voi voittaa. Ei edes joka kerta. Kaipa mun omat äänet omassa päässäni, niin sen verran pitää mulle juttu seuraa. Kiitoksia kuitenkin siitä, että olet ollut mukana ja niin aktiivisena kuin olet ollut. Mukavaa ollut jutella jonkun kanssa. Tee tää nyt mene ihan pelkäksi tylsäksi pelaamiseksi. Soijapapujen harvestointi nimittäin, että korjuu, niin jatkuu vielä ainakin tunnin vähintään. Koska näitä nyt on vielä tuossa hollilla aika paljon. Pitää käydä vilkaisemassa. Kiitoksia sinulle striimistä tai striimi juttuseurasta. Eikö hyviä öitä vaan sinne päin. Moi da moi! Näin, kun meikäläisen juttuseura siirtyy uuteen maille, niin jatkamme tätä päivällistä ahermusta hyvän musiikin seurassa, tai no, musiikin seurassa. Katsomme, kun linnut lentävät ja aurinko helottaa. Ja puimuri pui. Hyvää yötä.
pitäisi muuttaa jokainen kamera siten, että se seuraisi tuota istujousitusta. Esimerkiksi valitaan teekkarissa ja S-läisessä on. Koska tossakin näkyy niin kun istuin liikkuu, mutta kamera ei tunnu liikkua juuri mitenkään. Sen verran saisivat tehdä. N-läisessä ei muuten ollut, koska siihen oli modi, mikä teki sen. Pitäis melkein omaanikin lisätä se. Ja. Teekkarissa ainakin oli jonkana S-läisessä teistin kamera. Liikkuista on istunut jousituksen mukana. Tämä FPS näkyy jo pikkusen tuossa videossa. Tiedän, että se on. Vielä kun saisi jonkun 150 säästettyä, niin saisi ton 10-60 ostettua vaikka sen verkkokaupasta. Saisi tätä FPSia vähän paremmalle tolalle tukimista ja takkimista. Keviä 30 käyksiä. Tämä on tuo 960, mikä mulla nyt on, niin jaksanut todella hyvin tämänkin pelin kanssa. Ja 17 senkin. Se oli just samanlaista niinku 30 tökkimistä ja tähtimistä. Yrettä näin niin kuin kuulostaa tavallaan. Tässä hudi piiloo ja katsotaan mitä tapahtuu. Onkin pois. Näin. Mitään ylimääräisiä tarvita. Kokeilis vähän aikaa ilman hudia pelata, miltä se tuntuu. Tää on vielä tähän silleesti, että katkaisen tosta ton
ton ohjelman pois päältä, jolloin mulla ei ole chattia tässä omalla näytöllä kuin tuolla toisella näytöllä. Se ei kyllä teille peliin näkyy mitenkään. Pelissähän teillä näkyy vielä tuo YouTuben chatti edelleen normaalisti videolla kiinni. Itselle tää on vähän mukavampi. Näkee paljon koneet ja sen mitä on edessä. Näytä myös headtrackin, niin se olisi aika namia. Voisi vähän käännöllä seurata tuota. Tuokin lähentyä täyttä. Käydä seuraavalla kiekolla tyhjentämässä tuohon hiukeen. Ei tule taas yllätyspysähdystä. Vähän juotavaa tuohon. Thank you.
pistän pois ja tolla hallita sitä. Second nearly full load of this, and I think the rest can fit in one container. Niin, jostain sitä vaihtoehto taas, miksi? Nyt ei tule kyllä kuin muutama tuhat litraa enää tätä, minkä jälkeen mä voin periaatteessa täyttää tuon kärrin lähteä puimaan seuraavaa peltoa, vaikka puimurissa olisi jonkun verran tätä jäljellä. Yksi pieni siivu vielä. Yksi tuttu suhu. Sitten olisi
kaikki tältä pelulta saatu. Kiitos. Alkaa kulumaankin tuo. Ihan nätisti. Pöytä. Se ei mikään muu. Se olisi siinä. Pikkusen jäi vielä viljasäiliön täytettä. Sitten jatketaan sinne seiskalle. Melkein kahta tuota nuo jotakin sain, mutta mitä? No, olkoon. Peli antoi jonkun ilmoituksen. Siitä viis. Tuossa sanotaan 13 minuutin jälkeen voisi aloittaa lopettelemaan tuota striimiä. Jatkaa sitten seuraavaa striimiä tuossa varmaan ehkä Markin kanssa, jos päästään siihen servulla käymään sen apuna tai hänen apunaan. Mutta alkaa tää striimi olla siinä vaiheessa, että voisi vaikka lopetella. Mä varmaan jatkan tässä vielä vähän aikaa pelailuja. Tuon 3.7 ja 7 ainakin vielä otan näistä soijapavuista. Ja. Sais sitten tuota tämän kondikseen. Aika leveetä kuljetusta on. Tää on aika hyvin tosta tiestä niin sanotusti omansa pois. Täältä pitäis löytää jostain sitten se soijapapu. Lantaa, sieltä pitäisi lähteä uimaan. Ja mä ei luultavasti tästä pääse, ellei se ole tämä näin. Miltäs tämä näyttää? Sehän se on. Siinähän meillä on seuraava. Seuraava pikkupelto.
minuutin päästä. Taidan lopetella striimin. Hyvä kolmetuntinen saatu aikaan ja todella mukavaa ollut. Porukkaa mukavasti mukana ja saatu paljon aikaiseksi. Pellotkin alkaa näyttää hyvältä siihen malliin, että on puolet jo saatu näistä, tai no puolet ja puolet. Näistäkin on saatu hyvin suurin osa tuota harvestoitua mukavasti eteenpäin liikkunut tämä matki. No kato Valmet mies, terve! Vähän tässä mietiskelin justiinsa, että jos sitä pistäis kohta tän striimin pakettiin. Tuli taas niinku loppusuoralle mukaan. Muutama urakointi saatu tehtyä tänään. Tää nyt sinänsä pelaan ratilla. Driving Force GT Logitechiltä. Halpa ja hyvä ratti. Torista löytyy jollain 50 tyyliin näitä nykypäivänä. Erittäin hyvä ratti käyttää. Monet napit ja pieni vaihekeppi eteen taakse. Itse ainakin tykkään. Sitten mulla on hiiri tässä kahtomiskamerana. Ja siinä on 6 näppäintä, jota... Tai 5 näppäintä, jota käytän, kun sun hiiressä tekseen. Niillä onnistuu aika hyvin pelailemaan tätä. Olisi se joku buttonboksihan olisi hyvä, jos olisi tota... Esimerkiksi... Semmonen päänseuranta tai head tracking. Niin... Se olisi buttonboksi olisi todella hyvä, tai se Logitechin tai Saitekin. Niin sanottu raskas koneurakointi tuo Sidepaneli. Sehän olisi kuningas tähän. Se melkein vaatis ton head trackingin, ettei tarvi sitten hiireen koskee siirtääkseen kameraa. Mut moninäppäiminen hiiri on hyvä vaihtoehto. Siihen saa ohjelmoitua paljon nappeja, mut siinä ei oo esimerkiksi etukuorma ja käyttö ei oo niin mukavaa kuin esimerkiksi sitten jollain erillisellä joystickillä, mikä olisi hyvä. Esimerkiksi semmosen itse ainakin haluaisin niinku joku pikkunen erillinen joystikki, mikä vastaisi kooltaan jotain Valtran sitä kuormaa ja vipua, mikä on näissä uusimmissa teekkareissa ja A-sarjassa. Tosiaan Driving Force GT Logitechin ratteja löytyy torista tai kirpiksiltä yleensä noin 50 euron hintaan jopa alle. Itse taisin maksaa hyvän kaupan löysin eräältä henkilöltä, joka oli valmis luottamaan siitä 35 euro hintaan. Niin ei todellakaan ole paha ratti. Ja ihan uuden veron. Et hyviä diilejä löytyy.
Liian iso joystick ei oo oikeastaan hyvä minun mielestä tähän etukorman käyttöön, koska liian iso on liian iso. Paras joystick olisi semmonen, jossa olisi yksi vähän niin kuin liukukytkin, millä saisi käsikaasun määrättyä. Vähän niin kuin tuo punainen pipu tuossa keskellä näyttöä. Tai joku muu rulla tai vastaava, millä saisi määrättyä tuon kruisekontrollin tai moottorin kierrokset. Sitten semmonen joku, sanotaan, 5-10 senttiä oleva joystickin kahva, missä on kohtuu jämäkkä liike, mutta kuitenkin sille rento, että se pysyy paikallaan pöydällä, kun sitä käyttää. Se olisi etukuormain käyttöön hyvä. Tämä mahtuu yhteen säiliölliseen tämä pelto. Sitten siinä joistakin mukana ehkä muutama nappi, jolla sais tuota pelailtua. Tietysti jos joystickissa on esimerkiksi lentosimulaattorin joystick, missä on tuo niin sanottu päänkääntöhattu siinä joystickin päässä peukalolla, niin se olisi esimerkiksi hyvä sitten tämmöiseen, saisi päätä käännettyä, ei tarvitsisi hiirtä. Tää on Maypole Farm. Tää löytyy sieltä linkkinä tästä descriptionista alla. Siihen luultavasti joutuu PCSG-sivustolle luomaan tilin, että sen saa sieltä ladattua. Tää on hyvin tämmönen pieni vähän brittityylinen mappi. Missä on, sanotaan, noin kolmasosa keskellä pelattavaa aluetta ja loput on rekvisiittaa ulkopuolella. 66 peltoa mapissa, joita ostetaan muutaman pellon ryppäissä. Todella hyvän näköinen kokoinen mappi. Ja mukava aloitusaluekin aloituskoneilla ja aloitusrakennuksilla, jos aloittaa niin sanottu New Farmerina. Semmonen mukava aloitusmappi. Kannattaa testailla. Sit siirrytään sinne pellolle 37. Ja mä taidan kyllä tässä vaiheessa sanoa, että on ollut mukava, kun olette olleet striimissä mukana. Ja siirrymme seuraavaan, joskus sitten seuraavaan striimiin. Tämän taidan lopetella tähän, näin kun saatiin tuokin pelto valmiiksi. Näillä näkymin hyvää yötä ja nähdään seuraavassa striimissä. Hei hei!